Minä olin 2 vuotta sitten veteraanikuntoutuksessa Tsekissä. Meitä oli muutamia veteraaneja siinä. Juteltiin mitä kukin on tehnyt. Yksi kysyi multa, että mitä sinä teit sitten sodan jälkeen? Minä olin poliisi. Rupesi miettimään siinä, että ei Mehtonen, joo. Kyllä minä tiedän mitä vasten olet poliisi. Hän oli panssaridivisionan esikunnassa silloin, kun sinne oli sisäasiaministeriössä tullut kirje, että kerrottiin tästä liikkuvan poliisin muodostamista, uusimisesta ja kysyttiin, että olisiko siellä mahdollisesti semmoisia päällystöksi sopivia henkilöitä, jotka ehkä haluaisivat liittyä poliisiin. Niin hän kertoi sitten, että he lähetti sitten muutamia nimiä sisäasiaministeriötä. Tässä olisi näitä poikia sitten. Minä sain sitten kirjeen ja sillä tavalla minä sitten siirryin. 48 tosiaankin minä tiesin, että jotakin on tulossa. Kuulin sitten, että kommunisteilla on suunnitelma, joka oli saatu selville. Vuonna 1948 tapahtuu yritys vallata hallituseduskunta. Mulla oli panssaridivisioonassa kuitenkin vanhoja kavereita, jotka jäljestäpäin sitten kertovat, että heillä oli määrättynä päivänä tai yöllä tuli hälytys ja heillä oli vaunut valmiina lähtemään Helsinkiin. Sitä ennen oli kerätty Helsingin poliisilta aseet pois, että poliisi ei vahingossakaan rupea sitten ammuskelemaan. Vaikka sitten se, että kommunistit yrittäisi väkisin yllättää, niin kuin meilläkin oli siellä asekaapissa kiväärit ja konepistolit, että jos nämä kommunistit pääsee sinne, ne saa vallattua sieltä. Samoin poliisilaitoksella oli aseet, että ne joutuisi vääriin käsiin. Ne kerättiin ja vietiin suurkirkon alle. Siellä on isot kellarit, sinne pantiin vartiomies aina olemaan. Päivystävä komisario sai määräksi, yöllä täytyy käydä 2 kertaa tarkastamassa siellä, että mies on varmasti paikalla. 48. Liikkuvan poliisin Helsingin osaston päälliköksi tuli Eero Hautajärvi-niminen mies. Tiedettiin, että hän on ollut Puna-armeijan luutnanttina ja oli suomalainen ja hänet oli sitten siirretty Suomeen organisoimaan tätä hommaa. Ja hänet pantiin Helsingin liikkuvan poliisin osaston päälliköksi. Ja hän tietenkin otti heti selvää, että ketkä siellä nyt on semmoisia luotettavia henkilöitä. Ja meillä oli muutamia semmoisia aliupseereita armeijasta, joihin voitiin täysin luottaa. Ja nämä alipäällistöhomma ylikonstaapelit sitten pääsivät paremmin kuin meikäläinen näihin konstaapeleiden niin kuin selville saanut. Se ei tiesi, että tämä on kommunisti, tämä on vasemmistolainen ja niin edespäin. No hyvä. Ja tiedettiin, sitten tuli Arabian mellakat, lakko. Tätä vasemmistovaltaista lakkoporukkaa kerättiin silloin joka aamu sitten. Ne kerääntyi jo siinä aamuyöstä sinne tehtaalle. Se tuli niin kuin liikkuvan poliisin hommaksi sitten hyvin paljon pitää se joukko siellä jollain tällä kurissa. Ja niinpä se kehittyi sitten yhtenä aamuna siihen, että siellä tuli suoranainen tappelu. Poliisikomentaja oli siellä ovella, tehtaan ovella, käsikaiuttimella antoi ohjeita ja huusi, että tämä on kapina. Kapina tarkoittaa sitä, että tämä lakkollisen toiminta loppuu nyt. Mä ajattelin, että millään noin 100 ihmistä saadaan oikein loppumaan nyt, mutta ja se tehtiin siinä aamuna sitten, sanoi, että no hajotetaan tämä porukka sitten ja kerättiin. Minä olin sitten niin kuin liikkuvan poliisin vanhimpana siinä, sitten oli laitoksen miehiä ja joku laitoksen komisario kanssa. Me jaettiin se sitten määrätyllä tavalla, että tuosta kun isketään ja tuosta isketään ja ratsupoliisi tosta, niin lähtee se porukka. Ja lähti ja se. Siinä kyllä varmaan loukkaantui sitten, monikin mies loukkaantui siinä, sekä poliisi että kyllä ne pisti vastaan, sekä poliisi että varsinkin ne
loukkaantui siinä. Seuraavan päivän Suomen Kuvalehdessä oli iso kuva. Minä täysin äijää niskasta kiinni ja ratsupoliisi on vieressä patukan kanssa. Tuli sitten uuden vuoden aatto 48. Hautajärvi soitti mulle yöllä, sanoi, että minä määrään, että teidät alennetaan siis alemman luokan komisarioksi huomisesta päivästä lähtien. Minä sanoin, no mistäs tuo johtuu sitten? Onko mä tehnyt jotakin väärää? Te kuulutte väärään puolueeseen. No kuulu mihinkään puolueeseen, mutta te taidatte olla väärässä puolueessa. Se pisti puhelimen kiinni. No toiminta jatkui sitten niin kuin edelleenkin, mutta kun me lähdettiin yöllä tai illalla sitä ratsiaa pitämään kaupungille, Hautajärvi määräsi sinne Mustaanmaijaan 2 ammattiliikkeen henkilöä, siis vasemmistolaista, mukaan. Aina tuli 2 vierasta miestä sinne. Ja sitä kesti sitten 48 vuonna niin kauan, kun Yrjö Leino oli ministerinä ja sai sitten yhtäkkiä siitä potkut. Hautajärvi sai saman tien potkut. Ja niin meille tuli sitten tämä Seelin Vaini, joka oli toisin ajattelija, jos niin voi sanoa, oikeistolainen